Yli 64 000 uutta repunkantajaa. Erilaisia odotuksia, mielikuvia ja pelkoja. Onko täällä jotain sellaisia asioita, mitkä vähän jännittää sua? No sanoppas jotain. Esimerkiksi asiaa tappelun kannalta. Heidät temmataan mukaan koulumaailmaan, jossa eletään uuden koululainsäädännön aikaa. Valtaosissa Suomen kuntia otetaan nyt käyttöön uudet peruskoulun opetussuunnitelmat, jotka antavat opettajille aikaisempaa vapaammat kädet valita oppiaineistoja. Käytännön opetus- ja kasvatustyötä koskeva päätösvalta siirretään muutenkin entistä selvemmin kuntaan ja kouluun. Kunta voi päättää muun muassa oppiaineiden painotuksista ja siitä, miten kunnan erityispiirteet sisällytetään koulun kasvatustyöhön. Sekä peruskoulussa että lukiossa on meneillään runsaasti eri aiheisia kokeiluja. Aivan uusia kokeiluja on 20. Peruskoulussa kokeillaan esimerkiksi sukupuolten tasa-arvon edistämistä ja oppilasarvioinnin muuttamista. Myös tietotekniikan kokeilu on kiinnostanut opettajia. Onhan arvioitu, että peruskoulut on tietokoneistettu noin 10 vuoden sisällä. Tietotekniikan kokeilu alkaa muun muassa Helsingissä. Tarkoituksenamme on toteuttaa se aivan tavallisilla oppitunneilla, ihan tavallisissa oppitilanteissa ja kokeilla, kuinka se soveltuu ihan Suomen oppikursseissa eri kohtiin. No mitä hyötyä oppilaille on tällaisesta kokeilusta? Se on yksi tutkimuksen tarkoitus, selvittää, että mitä oppilaat saavat, antaako se heille lisää tietoa, valmistaako se heitä nykyyhteiskuntaan enemmän, voivatko he oppia helpommin joitakin asioita vai onko se vain tämänhetkinen kikka. Tunneissani on kivin odota tämä laskeminen. Mitä varten laskeminen? No en mä tiedä, se on niin kivaa.